Näin tulee Ilves. Siitä Emeli Suomi vauhtiin, laukaus, ja siitä tulee myöskin nuorukaisen liigauran ensimmäinen maali. Ranteet lukkoon, hanska käden puolelle, ja Emeli Suomi avaa siis liigauransa maalihanat. Niku viivalla, Kanninen siinä hänen vierellään, Kanniselle kiekko pelataan siitä hyvällä Ilellä Hontakaiselle, ja siitä syntyy kolmas maali joukkueessa, se Jerry Turkulainen, joka toinen ensimmäisen liigamaalinsa tekijä tälle illalle. Joni Jääskeläinen aiemmin, nyt sitten Jerry Turkulainen, jolle peli on vasta kuudes miesten peli. Kiekko litsahtaa ja lähellä on, ettei pääse Pilppula läppiä joon polkaisemaan. Hän kuitenkin lähettää kakon läpi, no Kaapo Kakko harrastaa ja räjäyttää Gatorade Centerin huutoon. 2-1, Kaapo Kakko, TPS voittaa. Erän lopulla Teemu Selänne saa Taikolalta syötön, kuljettaa ja laukoo hienosti etunurkasta. Ensimmäisen liigamaalinsa Jokerit johtaa toisen erän jälkeen 3-2. Hyvin ottaa Markus Granlund, kiekko pelaa Ville Peltoselle, vielä syöttää Peltonen ja oi oi, kyllä on komea maali ja se on Markus Granlundin avausmaali liigassa ja mihin paikka. Siinä oli Ville Peltosella jo mahdollisuus laukkoa, ihmettelen, että mitä mies lähtee vielä syöttämään, mutta sinne tarjoilee ja Virtasen kautta taitaa kiekko vielä mennä Markus Granlundille. Ja edelleenkin Mikko Tolvanen Kerhon maalilla kestää, kestääkö vielä, ei kestä, näin räjäyttää tämän hallin kovan huutomyrskyyn Erik Karlsson. 46 sekuntia avauserästä ja Karlsson näyttää oman vaarallisuutensa. TPS on aggressiivinen karvauspeli, kantoi jälleen hedelmää. Mikko Rauteen nappasi kiekon Kerhon Juha-Pekka Loikakselta ja antoi oivallisen syötön maalin kulmalle. Lauri Korpikoski nosti nopeasti, taitavasti ja tarkasti kiekon rysään ja peli oli 2-0 Tepsille. Siinä mielessä Tappara antoi vahvasti eteen Ässille tuossa, mutta se on menneen talven lumia, kun tulee tämän ottelun avausmaali. Hienosti nousee Saku Mäenalanen sieltä, kantaa maalille ja pistää liigauransa kolmannessa ottelussa ensimmäisen maalinsa rystypuolelta sinne ylänurkkaan. Pitkänen syöttää siinä molemmat, laiturit ovat mukana, Piiponen sekä Nikko, ja täytyy sanoa, että Kalpan nuoret dominoivat tällä hetkellä peliä joka kerta, kun heidän kentälle päästetään. Sen sijaan ykkösketju ei tee mitään, mutta Antti Suomela viimeistelee liigauran ensimmäisen maalinsa. Blues siirtyy toista kertaa ottelussa johtoon, kun peli lähenee puoliväliin. Tulee vaihdosta, ketelle tulee Lukas Lessiolle. Lessio pelaa itsensä vapaaksi. Pienestä kulmasta lähtee laukaus. Siinä kakkoskiekossa ja kolmoskiekossa on vasta 17-vuotias Anton Lundell. Ja tällä kertaa tuo maali hyväksytään. IFK nousee tasoihin. Maalin tekijänä eilen 17-vuotis syntymäpäivien viettänyt IFK kasvatti Anton Lundell. Mitä maestro se oma ensimmäinen liigamaali? No ei tarvitse palata kuin syksyyn 66. Paljon mulla on aikaa, mä voin kertoa. No se, mä vedin viisi vastustajaa vipuun. Matti Jansson, Porin Karhu ja Mollari tulee. Kiss, backhandi, forehandi, backhandi ja vetu yläkulmaan. Ja Turun kupittaalla, jonka Pekke hyvin tietää, 5808 katsoja huusi, että hyvä Tommi. Ja Aalto pitää hyvin viivan. Sitten Laine, nyt on Laine paikka! Patrik Laine virittää ja yläkulma soi. Ja näin lukemat 1-1. Erittäin komea maali tältä 98 vuonna syntyneeltä nuorukaiselta. Läpiajon paikka, Kasperi Kapanen syöttää Sakari Mannisen, paikka on tässä. Sammal Kangas ahdistaa ja kiekko on maalissa. Sakari Manninen, seuraava ensimmäisen SM-liigamaalin tekijä tähän otteluun toisen erän alkuun. Kärppälaina Manninen. Da Costa käy sitä hakemassa. Repo. Repo laukoo ja laukoo kiekon yläkulmaa, pelikas 1-0 johtoon.
Revon ensimmäisellä liiga-osumalla. Sebastian Repo, 19-vuotias nuorukainen, viime kaudella 10 ottelua liigassa. Pistetili jäi vielä avaamatta, mutta nyt sitten se aukeaa. Kuuden vajat 4 minuuttia on tätä koti. Venäjät puuttuu kiekkoon pelin. Porcelain. Vesalaiselle. Vesalaisella latua on. Pelaa keskelle. Hyvä laukaus. Vesalainen! Ja huudattaa! Ritari Areena. Tämä nuorukainen lupasi ennakkohaastattelussa. Näyttää mitä hän osaa.